ja tänään on siis taas parissa uusi video, vaikka me eilen tehtiin jo yksi uusi video tai toissapäivänä, en tiedä. Niin tänään meillä on siis vuorossa aika samanlainen video, mutta me testaa siis kaikki muut hevoset, paitsi varrosat, joten no kai aletaan sitten testaa. Eli siis tarkalleen sanottuna, niin me siis ratsastetaan näillä kaikilla hevosilla, joten no tässä on nyt meidän ensimmäinen hevonen. Eli nyt mä oon siis tän selässä, joten nyt otetaan muutama askelta, koska tää on varmaan mun tallin villein, en tiedä, mutta by the way, sillä ei ole väliä. Hyvä. Ei apua! Joo. Siis hevonen ilmeisesti ei ole siis sliipannut liikaa, joten no se meni sitten sliipislaapa. Ja tässä on siis parissa meidän toinen hevonen. Tämä on jo siis varmaan mun tallini vanhin hevonen, mutta no katsotaan nyt miten se liikkuu. Okei, mä en jaksa enää mennä selässä. Tää menee yhtä hiljaa kuin kilpikonna, mutta nyt seuraava hevonen. Ja tässä on aikamoinen kesähevonen. Siis tää hevonen siis vihaa yli kaiken talveen, mut ei kai nyt aleta sit menee tällä. Okei, sillä on siis tosi tylsää, kun ei ole siis ei ole siis kesää, koska siis se ei oikein tykkää talvesta. Mut nyt sitten mennään lisää hevosia. Ja sitten vuorossa on tallin isoin kaveri, eli Christmas. No, se ilmeisesti näkee tuolla jotain ihmeellistä, joten no, ei nyt anneta sen haittaa, joten seuraava hevonen. Ja sitten tässä on mun tallini komein hevonen, joten no sen laukka on kyllä aika siisti, niin varmaan tekin haluatte nähdä sen laukkaa. Joten voi miten tosi siistiä, mutta nyt sitten seuraava hevonen. Ja sen ilmestyy kun natsopelti, mutta nyt sitten, no sen tukka on aina noin tiukkana. Älä kysy miksi, se oli sen oma päätös, mutta nyt sitten vaihdetaan vähän natsopellista hodariin. Sitten tää on aika siisti hevonen, sillä on kahta eri väriä. Siis mä rakastan sellotteita hevosia, kello on 2 eri väriä, mut no kai me nyt aletaan tällä menee. Sitten tässä on timantti, tai muistaakseni tää on timantti. Saatte mennä katsomaan mun vanhoja videoita. Voitte sit kommentoida, että oliko se timantti, mut nyt sit mennään. Mut nyt sit me ollaan selässä ja kaikki tietää sen askellaisille, kun ihan näin normaalia hevosten tahti, joten ei mitään ihmeellistä. Ja jos sä kysyt, että miksi taas tää sama hevonen, koska ne on siis kaksoshevosia, mut no kai me nyt aletaan tällä menee. No ihan normaali kuin sen toisenkin. Mutta nyt tässä vuorossa on tää valkoinen hevonen. Tuo oli muistaakseni Taira, mutta nyt mennään sillä. No siis tuo on kilpuri, sen takia se menee niin lujaa. Mutta älkää välittäkö tästä on lumihangista, mutta nyt sitten vaihdetaan hevosta. Mutta tässä on nyt yksi äitihevonen, mutta tästä ei ole kauheasti mitään, että tämä video ei kestä mitään 1 000 000 tuntia. Ja sitten tässä on mun tallin pienin poni, mutta no mä oon vähän tällainen liian painava, mutta no kai on parasta tulla sellaista pois. Niin, joten nyt vaihdetaan sitten, mä äsken kaatuin. Ja sitten on lähes samanlainen, mutta no tällainen vähän erikoisemmat hiukset, mutta nyt mennään.
Okei, tämä on vaikea pysyä kyytissä. Mä en uskalla tällä mennä. Mä en halua tippua tänään. Ja sit tässä on mun vanha tallini isoin hevonen, koska mun mielestä Christmas ohitti tän enkan. Mut joo, se on kyllä hyvin hyvä hevonen. Nyt mä siis jo tähän väliin, kun joku ihmeen taikuri vaihdettiin jo hevosta. Mut no, tää on niinku ihan normaali poni. Niin kuin mä voin vaikka näyttää ihan normaali vaan. Tuo on toiseksi vika, mutta muistakaa tähän väliin tykätä ja tilata mun kanavaa, mutta nyt silti mennään. No ihan normaali, kuten aina kaikki isot. Sekä tässä on siis kaikissa viikoin, ja siis toi on aika kaunis hevonen, vaikan se ei. Joten no, kai me sit se ratsastellaan. No ihan niin kuin, no pikkusen hitaampi kuin normaali. Mut tässä ei ole muut varsoja, mutta se on heippa!